Tervetuloa tähän ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Tänään ottelussa JYP Ilves loppulukemat 4-1. Lähdetään liikkeelle Ilves-valmennuksen kommenteista. Tuokkola, ole hyvä. Joo, kiitos. Tulos on meillä aika julma, että meillä on selkeästi pikkuinen suvantovaihe tässä menossa. Me ei tehdä maaleja ja me ei ole maksettu hintaa siitä, mitä se peli vaatii. Ja se, miten me lähdettiin tänään tähän peliin, niin mun mielestä ensimmäinen erä oli kovaa vauhtista, intensiivistä jääkiekkoa. Molemmat sai maalipaikkoja, maalivahdi pelasi hyvin eikä tullut maalia, mutta JYP ei ole ihan turhaa tuolla sarjakärjessä ja tuo intensiteetti ja pelikurdi, millä ne painaa menee, niin meillä oli muutama huono vaihto siihen toiseen erään alkuun ja annettiin kaksi aika helppoa maalia siihen, toki JYPin hyvän pelaamisen kautta. En ota sitä niin kuin pois, mutta niin kuin meidän eka erä intensiteettiin suhteessa, mikä oli se toiseen erään alku, niin se ei vaan niin kuin kestä näissä peleissä. Ja sen jälkeen se toisen erän loppui, niin me tultiin mun mielestä hyvin sitten siihen nyt kahden maalin jälkeen siihen peliin mukaan, mutta peli on kova ja maalit täytyy ansaita ja silloinkin se kiekko pomppii sulle silloin, kun sä ansaitet, että se pomppii ja ei tästä monta kierrostaa, kun me ollaan tehty paljon maaleja ja tällä hetkellä me ei tehdä maalia ja me ei ansaita sitä tällä hetkellä ja kolmanteen erään vielä yritettiin tulla ja se 3-0 oli sitten liikaa ja sitten yritettiin vähän kikkaillakin, mutta se loppui aika lyhyen, että en ole kauhean pettynyt niin kuin joukkueen yleisilmeeseen ja siihen tekemiseen, mitä me tänään painettiin meneen tuolla. Et varmasti pantiin kaikki jäälle, mitä oli ja laitettiin, mutta se, että jos meidän joukkueessa ei ole kaikki läsnä siinä pelissä, niin silloin meidän on vaikea voittaa pelejä. Ja siinä JYP oli meitä selkeästi tänään parempi ansaitti voittossa. Kiitoksia sitten kotijoukkueen JYP ja Marko Virtanen. Kiitos. Joo, Tuppi kyllä hyvin kiteytti. Ensimmäinen erä ihan melkein parasta jääkiekkoa, mitä täällä on. Tämän syyskauden aikana nähty, oli todella intensiivinen se erä ja maalivahit, niin kuin Tuppi sanoi, maalivahit oli, molemmat sai paikat ja maalivahit piti sen pelin tasaisena ja toisen erään saatiin sitten ote ja sitä kautta päästiin pelin päälle, että Tarkki otti ne silloin, kun tarvittiin hyvää maalivahtia, niin silloin meillä oli semmoinen voittava maalivahti siellä ja en tiedä. Tosi ylpeä tuosta joukkueesta. Eikä tätä syyskautta voi tämän paremmin enää paketoida kuin se tänään tehtiin. Että suunta on oikea. Nyt vähän aikaa reenataan ja vähän reippaammin ja sitten huilataan. Ja tammikuussa todella odottaa se 16 pelisetti, että sinne tarvitaan henkisiä ja fyysisiä voimia. Ylpeä joukkueesta. Kiitos. Kiitoksia. Sitten kysymyksiä valmentajille. Kysytään ensin Tuomas Tuokkolalta, että se maalivahdin aikainen poisottaminen, oliko se ajatuksena jo ennen eräalkua sillä päässä muhimassa, että mikäli siinä erän puolivälin jälkeen näyttää maalittomalta, niin jotain pitäisi kikkailla, vai oliko hetken mielijohde? Ai niin joo, siis tämä viimeinen. Ei, kyllä mä sitä mietin siinä, että kun me niinku painettiin ja päästiin sinne ja että jotakin on niinku keksittävä ja nyt kokeiltiin ja joskus se onnistuu ja nyt se ei onnistunut, että päästiinhän me siinä kiekkoon ja siitä kun olisi pantu kiekkoreppuun, se olisi ollut 3-1, se olisi ollut 9,5 minuuttia peliä jäljellä, niin se olisi tuonut taas uuden sykkeen siihen peliin, että jotakin piti keksiä, koska me ollaan nyt tässä 3 peliä hävitty ja jäätiin viimeiskin nollille, niin sen takia se ratkaisu tehtiin. Pitää uskaltaa. Me uskallamme olla kysymättä Veltsulta tästä pelistä enää enempää, vaan mennään kuulijoille tekemään sellainen lyhyt syyskauden tiivistys sellaisen kysymyksen kautta, että oliko tässä syyskaudessa jotain valmennuksen näkökulmasta, mikä pääsi yllättämään? No en mä tiedä, tuliko mitään semmoista niin kuin yllättävää vastaan, että me on tietyllä tavalla noita, joka joukkueella on aina joku parannettava juttusa, mitä niin kuin hinkataan paremmaksi, jumpataan ja me ehkä tuossa ihan alkuvuodesta, niin meillä jäi hirmu määrä pisteitä tuonne vieraskentille. Pelattiin hyvää peliä, mutta ei vaan niin kuin tuloksellisesti saatu pisteitä sieltä. Ja se on nyt ainakin parantunut meidän hyökkäyspeliin. Mä oon tyytyväinen, se riittää voittamiseen. Ja nyt tosiaan, niin tässä on kymmenkunta peliä sitten. Meille tietyllä tavalla tuli 3 uutta pakkia koko niin kuin uudestaan, kun sieltä pitkäaikaispotilaat Kalteva ja Mäenpää tuli takaisin ja Kauppinen sitten siihen ja kyllä mun mielestä suunta on koko ajan oikea, että kiva jäädä tauolle tämmöisessä tilanteessa, mutta työ jatkuu, pelin pitää koko ajan parantua, kaikilla se paranee kevättä kohden ja
niin se pitää meilläkin koko ajan tehdä, että tuota rataa eteenpäin. Lyhyesti vielä tuosta joulutauosta, niin nämä joukkuetoiminnan osalta, niin miten se vietetään, minkälaisessa rytmissä? Alkuviikko. Meillä on sellainen tilanne, oli vähän erilainen kuin muilla, että meillä on yksi peli, oli tosiaan kahteen viikkoon. Me alkuviikko jo harjoiteltiin todella kovaa ja eilen oikeastaan parattiin niin kuin normaalin päivärytmiin ja pieni pikkuriskilläkin tähän. Ja mä luotin siihen, että joukkue vastaa huutonsa ja jaksaa punnertaa tämän yhden pelin tässä välissä. No nyt me päästään sitten yhden vapaapäivän jälkeen, niin päästään alkuviikosta taas niin kuin tekemään uudestaan pohjia ja sitten päättyy sitten pikkujouluviettoon perjantaina ja siitä lähdetään sitten joulunviettoon. Että tämä on hyvä rytmi meille näin. Sitten muita kysymyksiä valmentajille. Kiitoksia Ilves ja hyvää kotimatkaa ja jatketaan tätä tilaisuutta hetken kuluttua kahden Jyppelän kanssa paikan päällä Juuso Pulli ja Markus Nenonen. Ja jatketaan tätä lehdistötilaisuutta kahden Jyppelään kanssa paikan päällä Juuso Pulli ja Markus Nenonen. Lähdetään Juuso ensin sun mietteestä liikkeelle. Syyskausi paketoitiin tuommoisella 4-1 voitolla ja on sulle kaksi syöttöpistettä, omat kommentit pelistä. Joo, oli hyvä matsi, että pelattiin fiksusti. Ei kuitenkaan näkynyt sitten, vaikka oli pelaamatta, mutta nyt tällä viikolla kuitenkin. Mutta kuitenkin päästiin hyvin kuitenkin alusta asti rytmistä kiinni. Ja eka erä oli vähän... Siinä vähän tuskailtiin ehkä paikkojen kanssa, mutta tokassa erässä saatiin hyvin paikoista sisään ja sitten viimeinen erä pelattiin tosi fiksusti ja puolustettiin johto ja voitettiin sitten kyllä selvästi. Fyysinen peli oli tänään. Siellä oli taistelupareja yksi jos toinenkin. Joo, kyllä on, että se on ihan kiva pelata, että saa vääntää tosissaan ja pääsee vähän itsekin taklailemaan siinä samalla. No tuossa syyskausi tosiaan on ollut aika... Voi sanoa, että pitkä ja pimeä, mutta tuloksellisesti äärimmäisen hyvä. Ja nyt tähän tulee tauko hyvään saumaan ennen tammikuun tiukkaa puristusta. Sä oot ottanut aika vakuuttavasti paikkaa myöskin tuosta pelaavasta kokoonpanosta. Minkälaiset on omat kommentit sun otteista syyskauden osalta? No ihan hyvät fiilikset on nyt jäänyt. Nyt kun varsinkin kun on päässyt pelaamaan nyt niin kuin isompia minuutteja, ettei ole tarvinnut seiskapakkina pelata. Ja sitten sitä kautta kun saa vastuuta, niin itseluottamus kasvaa ja onnistumisia tulee. Ei tässä nyt nauttinut pelaamista ja joka pelistä, niin ei tässä nyt ole ehtinyt oikein ajatella sitä syksyn pimeyttä ja harmaattua. Ja sitten Nessu taas nähtiin jälleen kerran toi kuuluisa ranne, mitä siellä niin kuin DVD:n kannessakin jo mainosteltiin. Minkä sellaiset kommentit muuten sulta tämän illan pelistä? No joo, eipä siinä. Ei mulla hirveästi lisättävää noihin Pullin sanoihin, mutta ei. Kova fyysinen peli ja hyvä voitto. No tossa on paljon puhuttu syyskauden aikana tästä pelaajarotaatiosta. Se meillä... tutusti ja toimivasti kiertää ja siellä neloskentässä aika paljon vaihtuvuutta on ollut ja pelipaikoissa taistellaan. Minkälainen tilanne tämä on pelaajan näkökulmasta? No kyllä mä näen itse sen hyvänä, että siellä on se kilpailu ja sitten jos sulla ei oikeasti, sun pitää ansaita se peli vaikka siellä. Mutta sitten taas siinä on se positiivinen juttu, että on toi akatemia, että ei tarvitse kävellä kun hallin toiseen päin, niin sitten päästään se pelaa, että ei tarvitse vetää yksin tuolla jälleen niitä luisteluita ja mukaan pelata. Niin Jyppi, tällä hetkellä en tiedä miten siellä Kärppien tilanne tarvitaan tasapisteessä olla sarjakärjessä, mutta paremmalla maalierolla tarvitaan johtaa. Siitä on hyvä lähteä kohti joulunviettoa. Oliko syyskauden vire sulle yllätys? No en mä nyt sanoisi, että se yllätys oli. Että kesää reenattiin kovaa ja kyllä se alkukausi näytti ja muutenkin hyvin ollaan pelattu, niin kyllä me se paikka ansaittiin ja siellä pysyttiin. Minkälainen henki tällä hetkellä tuolla joukkueen sisällä on? Ainakin aika riehkas meininki oli äsken tuolla kopin puolella, kun siellä käytiin pyörähtä. No joo, kyllähän siellä on hieno meininki ja kyllä siellä on mukava kuulua tuohon porukkaan. Sitten kysymyksiä pelaajille. Sen verran, että Kalpa siellä tasapisteessä sarjakärjessä. Mutta ei siitä se enempää ja muutenkin täälläkin on näin kysymyspatteristo on syöty loppuun, mutta kysytään ruoka-aiheinen kysymys molemmilta herroilta ja Jari voi sitten lopuksi itsekin vastata, että tehdään pieni galluppi. Kinkkua vai kalkkunaa joulupöydässä? Kinkku. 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 3-0 voitto. Jatketaan eteenpäin. Hyviä jouluja kaikille kuulijoille. Sitä samaa toivotetaan kaikille kuulijoille ja myöskin kaikille Jyppi-faneille. Homma jatkuu 27.12. Se on oiva tilaisuus tulla sulattelemaan niitä syötyjä kinkkuja ja laatikoita. Silloin vastassa Helsingin IFK.